Tervetuloa taas Unicefin YouTubeen. Tänään täällä mun kanssa häröilemässä on pastori Pike. Joo. Yes. Mahtavaa, että oot tullut tänne, Pike. Kiitos. Miten sulla menee? Ihan hyvin menee. Ei valittamista. Kiiret on. Vihdoin syksyä alkoi, pääsee tekemään kunnolla hommia. Ja tänään me puhutaan itse asiassa hommista työnteosta. No niin. Tällaista teemaa, tällaista haastetta täällä tänään. Mikä on ollut sun eka duuni? Venaa nyt. Silloin mä muistan, kun kauan sitten oli, tiedätkö, kaivarissa oli aina semmoiset festarit tai semmoiset niin kuin koulupäättäjät. Vai mitkä ne oli. Ja sitten sen jälkeen me aina kun se oli, sit kun oli sunnuntai, niin meidän piti mennä kerää sieltä nurmikosta ne pullokorkit ja kaikkea tommoista, että siitä sai rahaa. Aika hyvä duuni. Se oli eka duuni. Sitten saa niin kuin oppii työn makuun. Joo. Mikä on sun unelmaduuni? Mä teet sä sun unelmaduuni? Kyllä mä teen tällä hetkellä mun unelmaduuni, mutta se ei ole, mä en ole vielä päässyt siihen. Mutta siihen suuntaan mä oon menossa. Joo. Joo. Mäkin teen ihan unelmaduunia, se on kyllä mahtavaa. Se on mahtavaa. Unicefilla on mahtavaa töissä. Mä oon halunnut kysyä sut pitkään. Sä teit, julkaisit, eikö niin, Pete Parkkosen kanssa sen biisin Itketään ja nauretaan? Joo. Joo? Kyllä. Kyllä. Kummassa tykkäät enemmän, itkemisestä vai nauramisesta? Nauramisesta. Mä oon kuullut, että sä oot hyvä nauraa. Se on kyllä semmonen juttu, mistä mä dikkaan enemmän. ei kiitos. Jos mä itken, niin mun tulee hirveä pääkipeksi aina. Joo, sama. Mun tulee kans päänsärkyä. Joo, no mut mahtavaa. Me päästään nyt toivottavasti enemmän nauramaan kuin itkemään tässä seuraavassa haasteessa. Otetaan tää työntekoon liittyvä väitehaaste. Meidän avustaja tuolta kertoo meille väitteitä. Me vastataan, jos me ollaan samaa mieltä väitteen kanssa, niin vastaan tällä. Joo. Ilkkuvalla, hymynaamalla ja sit jos ollaan eri mieltä, niin otetaan täältä tää nyrpistävä naama. Okei? Okay? Okei. Okay. Olen ollut kesätöissä. Bang. Oliko sinulla muita kesätöitä kuin tämä korkkien? Oli mun mielestä. Mä olin yhdessä vaiheessa Mäkissä. Mä aloitin kesäduuni. Siellä mä olin, kyllä. Voisin työskennellä ulkomailla. Missä sä työskentelisit mieluiten ulkomailla? Futiscoachi. Futiscoachi? Joo, mä haluaisin olla junioreite semmonen, tiedät sä, coachi. Se olisi siistiä. Sehän olisi sika tärkeä duuni. Se olisi oikeasti tärkeä. Oletko pelannut? Olen mä pelannut itsekin ja mä coachan itsekin niin Gnistanissa jalkapalloa. Niin, okay. Mä oon valmentajana siellä, niin se olisi niin siisti mennä myös ulkomaille ja koutsaa niitä junnuja. Näkis vähän eri lailla, niillä on varmaan ihan eri semmoinen meininki, ihan erilainen meininki ja semmoinen temperamenttinen ja tiedät, se nopeus kaikki, niin olisi kiva nähdä se. Mitä sä sanot kaikille fudista harrastaville nuorille ja lapsille, mitä sä suosittelet niille? Olkaa itsepäisiä. Olkaa itsepäisiä ja muistakaa aina voittaa. Se on se mitä oikeasti. Ei futis ole sitä, että sä menet vaan häviämään, vaan sä haluat voittaa, eikö niin? Itse ja päästä. Luota ittees paljon. Ja tee duuni se eteen. Duuni, luota itsees. Duuni, luota itsees. Kyllä. Erittäin hyvin neuvoin. Mä tässä itse asiassa nyt laitan muistiinpanoja tänne. Pitää tehdä tälle. Olen ajatellut alan vaihtoa. Sen takia mä vaihtais, koska molemmat duunit aika joustavia. Joo. Se on just semmonen, että mä voin aika paljon päättää mun työajoista. Ja mä pystyn niinku olemaan paljon aika niinku junnujen kanssa läsnä, nuorien kanssa ja niinku erilaisten ihmisten kanssa, niin mä tykkään siitä aika paljon. Joo, mäkin ohjaan joogaa ja jumppatunteja ja teen tätä duunia, niin se on niin. Se on siisti oikein. Se on siisti. Vietän aikaa kollegoideni kanssa vapaa-ajalla. Sulla on nolla. Kyllä. Mä oon huomannut itse sen, että sorry, kun mä sanon näin, mutta mulla on vaan silleen, että mä tykkään olla paljon yksin. Et silloin kun mä sanon tänään, että mä oon tehnyt musiikkia mun tyyppien kanssa, niin mä tykkään niin paljon enää hengaa siellä. Vaan mä haluan mennä ihan omaa maailmaa, ihan olla yksin. Tai sama futiksessakin, mä oon valmentajien kanssa ja sit mä tykkään olla vaan mennä vähän aikaa pois. Se on tärkeä juttu oppia, niin kuin, että mikä on itselle hyväksi. Monelle ihmiselle ei ole hyväksi, niin kuin, että jatkuvasti ihmisseurassa. Kyllä, on tärkeää rauhoittua olla yksin. Ja taas joillekin tyypille ne elää siitä, että ne on ihmisten kanssa ja juttelee. Niin se on kyllä tärkeää löytää se, niin kuin, mikä saa itsensä voimaan hyvin. Kyllä. Töitä on helppo saada. Mä laitan kanssa saman kuin sä. Ei niitä ole helppo. Ei missään nimessä ole helppo. Se on oikeasti sikavaikea. Ja kyllä se töiden saaminen on niin, ainakin oman kokemuksen mukaan. No pitää yrittää. Nimenomaan. Mä muistan joskus munkin kesti junnun ihan sikana, koska en mä oon saanut tehdä mitään CV. Ihan sama, mä kysyn mun vanhemmat, enkä tiedä mikä oli CV.
Mä oon silleen, mitä ihmeet. Mä joudun niin ottaa jonkun friendin, joka kirjoittaa mulle se CV ja tekee mulle sen tekee munkaan niin se CV. Se on oikeesti hankalaa. Olen käyttänyt useampaa kuin yhtä kieltä työssäni. Tämä on hyvin sattuko tää. Kaksi kieltä täällä. Oh my god, mun englanti on niin surkea ja hirveä, että mun on pakko joskus taistella. Mun on vaan pakko koittaa joku. Se on mun pahin pelko siellä. Kun joku tulee kysymään, että hei Pike, hei, mä en osaa suomea. Puhutko englanti? Sä oot sillä, pää jo räjähtää sisällä, tiedätkö? Niin kuin se emoji, sä oot silleen, no, shit, mä en enää pysty tähän englantiin, mä en pysty, mut sitten se tulee jotenkin väkisin. Niin. Ja sama osat sä vai et, mut kyllä se tulee sieltä. Joo. Mikä sua auttaa tuollaisessa tilanteessa, jos tuntuu, että on niinku tällainen pelottava juttu tai niinku... Mennään vaan nyt tässä. Nyt vaan mennään. Nyt mennään tässä, joo. Ei mitään hätää. Joo, mäkin on monille eri kielillä jo niinku päässyt tai joutunut tekemään töitä ja niinku kieli on oppimista tärkeää, vaan menee vaan. Just niinku, se on pakko alkaa puhumaan, pakko alkaa niinku yrittämään. Robotti korvaa työni tulevaisuudessa. Osan siitä kyllä varmasti korvaa robotti, mutta niin kaikkea ei kyllä varmasti. Ajattelisi, että niin jonkun 20 vuoden päästä tässä istuu. Ei missään nimessä ahdistaa. Silleen, että robotti, come on, lähde menee tästä. Ei siinä ole mitään järkeä, sehän veisi meidän duunit. Mieti oikeasti. Ei robottia missään nimessä, ei kiitos. Niin, mutta eikö se jotain duuneja, mitä niinku... Mä oon ymmärtänyt esimerkiksi lääkärin ammattiin robotit voi tulla auttaa paljon, kun lääkärit hakee paljon tietoa, niin se, niinku, se on niinku, hän tämmöset niinku, tietokonesysteemit no voi auttaa, okay, no niinku, okay, tukea, no antaa okay, sille. Niinku. Olen ollut TET-harjoittelussa. Missä sä olit? Tossa mun mielestä oliko se Alepas. Oliko Alepas? Joo, mä olin Alepas ja se oli mun ekat. Mä olin siellä varastossa. Ja... Mä oon kokenut, se on hyvä niin kokemus. Niin, tästä testaa. Mä olin niin kuin yhden TET-harjoittelun tein myös hevostallilla. Hevostallilla? Joo, kun mä olin hevostyttö, harrastin hevosia. Sitten mä ajattelin, että mä haluun kanssa ison oman niin kuin hevostallin ja kaikki tää, niin kuin, että mä alan pitää. Sitten mä olin viikon siihen niin kuin sitä hevosvantaa kippaamassa näin. Sitten mä totesin, niin kuin, että en mä halukkaan omaa hevostallia. Joo, että joo, se unelma niin kuin kaatusi. Mä haluun hevosen. Niin. Niin mä voisin ehkä itselle, mutta mä en ehkä tee bisnestä siitä, että siellä on ainoa asia elämässä, mitä mä haluan. Silleen mulle TET-harjoittelu oli hyvä, että mä hiffasin, että okei, tää ei olekaan se, mitä mä elämässä haluan. Ehkä jotain muuta. TETkin juttu silleen laajentaa vähän enemmän, koska monet, mä veikkaan nuoret heti, kun ne puhutaan, että sun pitää mennä työharjoitteluun johonkin, niin ne varmaan heti kelaa joku kauppa. Että se olisi jotenkin olisi hyvä saada semmoinen lista. Jos mullakin olisi junnun vaikka ollut joku tommonen lista, tiedätkö? Että mihin sä voit soittaa ja käydä koittaa. Vitsi, se olisi siistiä. En mä olisi mennyt kaupan kanssa. Mä olisi mennyt varmaan johonkin muuhun. Niin. Joo, siinä onkin hyvä kysellä kansi junneen kanssa kysellä aikuisilta, tuttavilta aikuisilta, että ne voi antaa vinkkejä, miten voi hakea ehkä tunteen jonkun kyllä tai kertoa omista unelmista, että mä halusin joskus tehdä tätä, niin just ehkä näin. Joku aikuinen voi just, auttaa just sitten. Näin, niin, just että... näin. Kela, kun mä olisin päässyt siviilipoliisiksi, oh my god, se olisi ollut niin siistiä. Sä oot se sivarika, juoksitte siellä kaupasta kauppaa, kävelette kadulla, katsot, vitsi, se olisi niin etsivä, tiedätkö? Ei vitsi. Oliko se niinku nuoruuden unelma? Oli se. Semmoinen siviilipoliisi. Siviilipoliisi. Joo. Nyt meillä on seuraavaksi luvassa saunakierros. Okei. Eli seuraavaksi me saadaan taas... Mitä me saadaan? Me saadaan ammatteja, ei väittämiä. Me saadaan ammatteja, mitä niinku salaman nopeasti vastata. Okei. Tällä näin. All right. Tää näin on ei jatkoon. Ja? Tää on jatkoon. Lääkäri. Ei. Liian paljon vastuuta. Joo, liian paljon. Se on iso stressi. Ei kiitos. Hammaslääkäri. Ei, mä en halua niitä haisevia suita mun eteen. Tubettaja. Joo. Kyllä, se vois. Mä oon halunnut joskus testaa tätä, mutta en mä tiedä mistä mä lähtisin. Mä oon halunnut oikeesti. Joo, kyllä mä luulen, että se olisi hyvä. Tee sellainen, junnulle sellainen coaching, niin kuin jalkapallo. No joo. Pitää katsoa. Katsotaan. Hyvä idea. Roskakuski. Ehkä ei. Ei pysty. Ei pysty. Ei. Teurastaja. Ei pysty. Sulla nyt toi pysty. Klovni. Mä haluaisin. No joo. Nyt mä niinku keksin mun uuden niinku tulevaisuuden
niinku unelman duuni. Okay. Mennä punaisen nenässä, isoissa kengissä. Se toimisi kyllä. Feissari. Mä oon tehnyt sitä duuniksi ja se on niinku mä tein aikoinaan ja se on kyllä tosi haastavaa työtä. Se on? Se on se, mitä mä näen ainakin ne, jotka on siellä kadulla ja yrittää puhua muille. Mä oon sille, mä en pysty, kun kaikki kävelee sun ohi vaan ja niin. Se on tätä olla kohtelias ja vaan sille, hei, en mä pysty siihen. Joo, se on rankkaa duuni. Kalastaja. Se olisi siistiä. Ja aina sitten, että sieltä tulee joku hauki. Sä oot siinä, joo nyt vetää näin, sieltä tulee joku monkale. Se olisi siistiä kyllä. Okei, musta tuntuu, että susta tulee tosi hyvä kalastaja. Puhelinmyyjä. Ei kiitos. Koodaaja. Ei. Liian vaikea. Joo, liian vaikea. Runoilija. Sä vähän niinku oot. Et sä niinku oo vähän niinku runoilija. No en mä lähellekään. No en oo lähellekään, mut. Muotisuunnittelija. Muutenkin mä oon niin. Onks sulla jotain vaatebrändi? On hullu tyyli. Eläinlääkäri. Joo. Kyllä mä dikkaisin. Tuli aina jotain pikku söpöä ja mitä kuuluu, onko kaikki hyvin? Yksityisetsivä. Ehdottomasti! Kyllä! Tälle isot peukut! Me ollaan täällä tänään Piken kanssa päästy puhumaan unelma-ammateista ja työnteosta. Ja me kun ollaan aikuisia, niin meidän kuuluukin olla duunissa, mutta lasten ei kuulu tehdä töitä. Lasten kuuluu olla koulussa ja leikkiä ja pitää hauskaa. Siksi UNICEF tekeekin työtä sen eteen, että lapsityö saataisiin kitkettyä maailmasta. Paljon edistystä on myös tapahtunut. Lapsityöläisten määrä on vähentynyt lähes 100 miljoonaa vuosituhannen alusta lähtien. Ja yksi kestävän kehityksen tavoitteista on, että lapsityö saataisiin kokonaan kitkettyä vuoteen 2025 mennessä. Mutta paljon duunia on vielä jäljellä, että tähän tavoitteeseen päästään ja UNICEF jatkaa sen parissa. Kiitos, että sä oot täällä ollut puhumassa viisaita siitä, miten me kaikki voitaisiin tehdä työtä ja päästä töihin. Mikä sun fiilis on nyt? Todella hyvä fiilis, oli kiva keskustella. Oli mahtavaa kuulla sun ajatuksia. Kyllä mua jännitti tää, mutta kyllä tää meni hyvin. No niin, muakin jännitti. Mä oon odottanut sun tapaamista, mutta nyt päästiin tutustumaan vähän. Kiitos tosi paljon Pike, että oot tänään ollut täällä UNICEFin YouTubessa vieraana. Kiitos. Oli mahtavaa jutella sunkaan. Kyllä. Ja kiitos paljon katselijoille, että katsoit videon. Muistakaa jättää kommentteja, tilatkaa kanava. Moikka seuraavaan kertaan. Moi! No moi!